Olisiko teillä hetki aikaa keskustella hydrauliohjauksesta? No hei, ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla olisi tarkoitus laittaa tuohon meikäläisen Suvi 47 Duon hydrauliohjaus kaapeliohjauksen tilalle. Ensimmäisenä, että minkä takia me laitan sen hydrauliohjauksen. Niin ensimmäinen juttu on ohjaustuntuma. Tuossa kaapeliohjauksessa on tällä hetkellä aika paljon väljää ja se on muutenkin aika pehmeä se ohjaustuntuma. Et me on pitkän aikaa haaveillut siitä, että me laittaisin tuon hydrauliohjauksen, nyt se tuli sitten hommattua. Toinen homma on sitten no feedback, eli moottori ei pääse tässä niin kääntämään ruoria. Eli jos yksin on vaikka uistelemassa ja jättää ruorin suoraan, niin moottori sitten kestää suorassa. Että nyt on ollut välillä vähän sitä ongelmaa, että kun yksin uistelet ja moottori värisee tyhjäkäynnillä, niin se tahtoo sitten kääntyä ja siinä on hyvinkin nopeasti aika monen siimasoppa sitten tiossa. Siinäpä ne nyt aika lailla on ne syyt, että miksi. Ja eikä sinä aloitellaan, että me aukaisen tämän boksi ja tehdään Ville Kaukonen open boxi tästä. Ja katsotaan mitä tuo laatikko on syönyt ja lähdetään sitten purkamaan vanhaa ohjasta pois ja sitten laittelemaan uutta ohjasta tuohon tilalle. Silloin näkyy letkuissa on valmiiksi liittimet kiinni. Merkattu styrpuri, parpuripuoli, älkää minulta kysykää, että kumpi oli kampi. Öljyä. 2 litraa. Sitten on näitä mitä pitää syyvä. Thank you. Kiitos, kiitos. Kiitos ostoksesta. Toivottavasti tää nyt on sitten hyvä. Oho, sillähän on nää mitä suomalainen mieskin tarvii. Eikä ole kovin vanha, kun on viime marraskuulta. Aha, täällä on otetaanpas vähän tilaa tähän näin. Täällä on ilmausletku. Sitten on kulmaliittimiä. Täälläkin on jonkun asteinen manuaali. Sitten on itse tää ruoripumppu. Tästä ollaan varmaan taas joku kiitoskirje joltain indialaiselta. Thank you, thank you. Sitten on tää itse sylinteri hässäkkää. Sitten siinä on itse sylkkä. Näkyy ilmausletkut. Tämä akseli tulloo siihen, mistä se ohjauskaapeli männöö läpi siitä rikisaranaputkesta. Sitten siellä on erilaisia spacereita, että sen saa passattua kohdalleen ja passattua vielä keskelle. Jonkunlaiset suojat on laitettu tuohon sylinteriin, saapi olla kivi. Warning! Before every use, check fluid level. Oho. Joo, tässä oli nyt akun open boxi tästä ja joo, minä vähän lukasin manuaalia, että tietää suunnilleen, että mitä tuossa pitäisi tehdä ja sitten sen jälkeen lähdetäänkin tuonne itse vennelloksen purkamaan vanha kaapeliohjaus pois ja sen jälkeen ollaankin sormin nenässä ja ihmetellään, että miten tää pitäisi tää uusi setti saada tuonne paikalleen. Mutta ei kai siinä. Jatkamaan harjoituksia. Jes, eli aikaisemmin me puhuin sitä no feedback ominaisuudesta, niin tarkoittaa siis tätä. Eli moottori pystyy
kääntymään itsestään ja on uistellessa aika iso ongelma ollut, että yksinään jos uistelee ja heittää ruorista irti, niin se on hyvin nopeasti moottorilinkussa ja no, siinä on sitten siimasoppa hyvin nopeasti käsillä. Ja tuossa hydrauliohjauksessa ei ole sitä ongelmaa, eli hydrauliohjauksessa, jos moottori on suorassa, niin tätä saa vääntää kaikilla voimilla ja se ei käänny mihinkään. Mutta ei kai siinä, aloitellaan tää vanha ohjauksen purkaminen, me otan tää ohjausvarren pois. Sitten sen jälkeen puretaan tuolta ohjausrumpuruorit pois. Toivotaan, että siellä on oikeanlaiset reijät suoraan sille ruoripumpulle. Jos ei ole, niin iso ongelmahan siinä on se, jos se iso reikä, mihin se ruoripumppu upotetaan, on liian pieni, niin siinä on omat kikkailussa, että saa sitten kuppiterällä sahattua siihen oikein kokoisen reijän, mutta se selvii kohta. Mutta aloitetaan tästä päästä nyt tää purkaminen. Jees, eli nämä oli tuumakokoiset nämä mutterit, 9/16 tuumaa, kumpis hylsy se nyt on tässä, niin jotta jenkkihapautuslaitteita vissiin nää, niin ei kai siinä pultin kiertoa. Laitetaan nämä kamat talteen tänne, niin nimittäin mä en säilyttää tämän vanhan ohjauksen vielä kuitenkin varuilta, että jos tulloo jossain vaiheessa hydrauliohjauksen kanssa vaikka jotain probleemia, niin tän saa sitten pallautettua. Ja pahan pihit, niin otetaan tuo auki. Sitten on kaikuluotaimen Andorin kaapeli on niparilla kiinni tuossa kaapelissa. Otettaisiin pois. On muuten paras mahdollinen työkalu nää nipeksi. On se kiinni, vaan lähtihän tuo. No niin, lähtihän se. Käännä siihen ääriasentoon, että tuo ohjausvarsi on tuolla sisässä. Noin. Jahas. Tää varmaan ottaa tuo kaapeli tuolta toisesta päästä irti, että me saan työnnettyä sitä sitten tuonne päin. Tää ei nimittäin mahu tuosta lähtemään. Niin. Jaa, se lähtikin sit siihen. On muuten aika karkeamakuinen tuo ohjausrumpu tuolla, että mie en oo sitä ikinä ottanut auki enkä rasvannut, että se on ollut ehkä pikkasen huonolla huololla, mutta silläpä ei enää tässä vaiheessa on mitään merkitystä. Jos katsotaan, pitääkö hakea dänkä tän aukaisuun vai lähtekö tää? Lähti ihan käsiin vaan. No, tuletko sen? Tää vaatii nyt ulosvetäjän kyllä. Joo, on tää vähän jytkylli vaikka
ulos vetää ja ehkä tähän hommaan. No niin, lähtihän se. Lähtihän se. Otetaan vielä tuosta tuo kiila talteen. Tuolla on TX20 ruuvit, niin pitää hakea ruuvimesseli. No, ei satu reikä. Joo. Semmonenhan siellä nyt sit näkyy on. Asennuskehys on 3 pultilla kiinni, eli reijät joutuu porraamaan. Toivottavasti tää keskireikä olisi tässä niinku sopiva. Joo, onkohan nääkin jotain tuumakokoisia, kun nämä on kaikki tää ohjaksen pultit ollut jotain, pultit ja mutterit ollut tuumakokoisia. Niin. Koojamiehän haen nuo tuumako hylsyt tähän, niin otetaan tuo irti tuo rumpu tuolta. Joo, minäpä käyn vielä tarkistamassa, ettei tuohon ohjauskaapeliin ole kiinnitetty nippu sitten näitä sähkökaapeleita, kun niitä on aika monen nippu tuolla, niin ei tuu sitten sähkökatastrofia tässä hommassa. Ei enää vanha taivus samalla viisiin kuin nuori. No täällähän on kaikki kiinnittää. Joo, mutta täällä on mittariston kaapelit näkyy tuohon kiinnitetty ja tuo ajoestoboksin kaapelit ja joo. Ja monesta kohtaa. No ei siinä muuta kuin irti. Sieltä kaapelinippu pois. Sitten seuraava hyvä kysymys, mihin me laittaa ne sivuleikkuri. Ja sitten jos joku ihmettelee, että minkä takia suojalasit, niin en halua, että tämmönen nippu siihen napsahtaa siliin. Sitten siitä vielä mukavasti joku kaapeli poikki, niin kiitos. Ja päävirrat on pois. Ei tapahdu katastrofia ja oikosulkua. Tää olisi nyt tässä. No nyt se mahtuu sitten tuo ohjausrumpu tulemaan tähän vähän paremmin näköisellä, niin ei tarvitse täällä epäinhimillisessä asennossa tätä sitten ihmetellä. Tarvii kyllä olla aika kynekoki tässä hommassa. No, sieltä tuli prikka. Joo, nää oli sitten 7/16 osaa tuumaa. Ouch! No, lähtihän se. Joo, en mä nyt äkkiseltään saanut vaijerin päätä tosta irti, mutta eipähän sillä nyt ole väliä, kun tää tuntuu liikkuva tänne suuntaan, niin no! Menis nyt tuosta immenkalausta läpi. Noin, nyt se lähti sieltä. Pyyhkistätäs enimmät rasvat poikkei. Vitsi. Sieltähän se tuu.
Näin ikäksi. Sehän lähti irti. Mut joo. Lähtihän se, eikä siinä nyt kauheasti ollut synnytystuskia pikkasen. Vaihteeksi pikkasen lämmö täällä teltassa, kun ulkona on 25-26 ja melkomoisen seisova tuo ilma, niin tarkenee. Ei tämä niinku... Ei mä niinku huonostikaan. Nyt täytyy sanoa, että nyt vähän... Mitähän tästä tulee? Saiskohan tästä sarvesta imastua hyvin? Olisiko teillä hetki aikaa keskustella hydrauliohjauksesta? Pitää hengittää välillä. Alkaa huippaamaan. Kyllä muuten maistuu ihan pahalle tuo kaasu.